Tyttyryttyry. Moikka hepat. Moikka Kriina. Mä menen nyt hakea teille heiniä. Noin. Hyvää ruokahalua hepat. Vitsit kun toi Toni peri ton tollin. Miksi sen pitää olla mun isoveli? Moikka heppat. Missä Kriina on? Mun pitää kertoa Tonille. Toni, oota! Mitä? Ai se ei oo tarhassa. Meidän pitää äkkiä löytää se. Se voi juosta vaikka autotielle. Okei, mennään äkkiä. Mä ilmoitan kaikille tallilaisille, meidän pitää löytää Kriina. Tehdään vaikka jotkut etsintäpartiot tai jotain. Joo, hyvä idea. Onks Kriina kadonnut? Joo, Kriina on kadonnut, mut meidän pitää tehdä nyt etsintäpartiot ja toivotaan, että se löytyy. Mitä on tapahtunut? Onks Kriina kadonnut? Joo, me joitain nyt etsintäpartioita, mutta haluatko sä mennä tonne kaupungille meidän kaa vai metsään? Mä voin mennä metsään. Okei, me tullaan vaikka sun kaa. Mä voin mennä ihan yksin. Okei. Me voidaan mennä vaikka vuoristolle. Okei, lähdetään nyt. Joo, toivotaan, että se löytyy. Joo. Ei nää voi ainakaan täällä. No ei kuule täälläkään. Vihdoinkin sä oot mun, Kriina. Ei kukaan sua täältä löydä. Mä vaan sanon, ettei täältä metsästä löytynyt mitään. Mun pitää nyt mennä, moikka. Ei me edes löydetty mitään. Joo, ei mekään. Annika tuli. Löysikohan se jotain? Emme nyt kyllä valitettavasti löytänyt mitään. Mun pitää tästä mennä, mulla on vähän muutakin menoa, niin heippa. Viime kertakin oli helppo, niin miksei tää nyt ois? Sä voisit olla seuraava. Mitä?